Kesällähän kalju oli tosi kiva, kun ei ollut kuuma. No toki sitten, että hiki valluu silmiin, mutta muuten se oli tosi kiva. Ja varsinkin sitten huomasin siinä loppukesästä Kuustokissa, niin se oli kyllä semmoinen elämäni tähtihetki, että ikinä saanut niin paljon kehuja kuin siitä kaljusta. Et se oli semmoinen, että vähän väliä joku tuli sanoa, että vau, oot sitten hieno ja rohkea valinta. Ja en tietenkään sanonut siinä vaiheessa, että no ei ollut oma valinta. Mä en ole koskaan kokenut itteni niin mitenkään hyvän näköiseksi. Halunnut, että olisi semmoinen urheilullinen kroppa, että sitä kautta sitten niin sitä itsensä hyväksymistä, mutta että en ole koskaan ajatellut itteni mitenkään niin kauniiksi muutenkaan. Ennen kuin sairastuin syöpään, niin kävin kuntosalilla aktiivisesti, että treenasin ja koitin niin voimaa kehittää siinä. Se oli niin se tavoite silloin. Elokuussa 2017 mä mietin, että pitäisi jotenkin niin muuttaa ulkonäköä, että tekisikö hiukselle jotain. No mulla oli sitten tullut väriaineista allergioita, niin mä sitten mietin, että jos leikkaisi jotenkin hiuksia, että kun oli pitkät hiukset, niin mun silloinen avoimies sitten ehdotti, että leikkaa kalju. Ja mä sitten totesin, että no enkä, että sittenhän kun syöpä tulee, niin sittenhän sitä on kalju. Mä sitten makasin vaan sohvalla sillä puoli-istuvassa asennossa ja siinä sitten tuli vaan semmoinen olo, että nyt pitää tunnustella rintoja ja mä samaan aikaan lukkiin kännykästä jotakin syöpäjuttua. Mutta se ei ollut rintasyöpään liittyvää, vaan se oli joku muu. Siitäkö se sitten olo tuli, että pitää tunnustella ja tunsin sitten semmoisen herneen kokoisen ja mietin siinä, että tunsinko toisenkin. No sitten mä siinä oottelin jonkun aikaa, että menneekö se ohi, tai että onko se vaan joku niin hormonaalinen homma, se patti, ja no ei mennyt. Ja menin sitten 20. päivä joulukuuta ultraan. Ja siellä se lääkäri tunnusteli kans ja totesi, että ei hän tunne mitään, mutta että jokainen tuntee omansa parhaiten. Ja että katsotaan ultraäänellä. Ja no sitten lääkäri katsoi ultraäänellä ja siinä meni siis muutamia sekunteja vaan. Ja sitten se kääntyi katsoa mua, että tämä on syöpä. Sittenhän sitä tietenkin oli semmoinen, että vähän jopa ajattelin, että entä jos mä kuolen tähän, että mitä sitten. Mutta että en varsinaisesti, en ole oikeastaan missään vaiheessa ajatellut, että tulisin kuolemaan siihen siltikään. Että se oli hetkellinen ajatus siinä. Kun olin saanut diagnoosin, niin homma lähti etenee aika reippaasti, että siitä sitten muutaman viikon päästä sain ne näytteiden vastaukset ja sen jälkeen suoraan leikkaukseen. Noin kuukauden päästä alkoi sytostaatit. Sytostaatteja sain 6 kertaa. Ja sitten sytostaattien jälkeen oli sädehoito 5 viikkoa. Ja mulle aloitettiin tietenkin, kun oli hormonipositiivinen syöpä, niin se antiestrogeenhoito. Ja sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että tulee vaihdevuodet. Aluksi, kun tosiaan rinta leikattiin pois, niin silloinhan sitä mietti, että miten sitä sitten niin yksitissisenä on tai että miten se vaikuttaa mun elämään. Mutta mulla oli tosi kannustava avopuoliso, joka sanoi, että eihän se niin mitenkään vaikuta.
niin tavallaan se tuli itsellekin se hyväksyminen siinä, että no multa puuttuu tissi, mutta semmoista se on. Enemmän ehkä sitä, että kun tissi puuttuu, niin mietin sitä, että miten sitten kun alkaa nuo antiestrogeenilääkkeet tai nuo, että kun hormonitoiminta loppuu kehosta, että miten sitten, että miten niinkö hommat toimii tai mitä. Ja sitten vielä sytostaattien aikana, kun sytostaatit teki välillä niin semmoisen tosi tunnottoman olon, niin se oli niin se kriisi, että kun tuntui, että ei saa mistään mitään irti. Mulle ehkä pahin siinä, kun sairastuin syöpään, niin sitten kun pääsi tavallaan siihen arkeen kiinni, niin oli se, että hiukset lähtee. Että sama se vaikka tissi puuttuu, mutta että kun hiukset lähtee, että se oli se pahin. Ja muistan, että otin tyyli kauheasti kuvia, kun oli hiukset vielä päässä ja 15 päivää siitä sytostaatista, kun ne hiukset alkoi lähteen. Ja mä viikon verran siinä kattelin, että kuinka paljon niitä lähtee, ja sitten niitä alkoi lähteä niin paljon, että leikattiin letti pois. Siinä vaiheessa, kun ajoin sen tukaan pois, niin muistan, että laitoin kaverille selfie siitä ja kirjoitin siihen, että kohtalaisen kaljuolo. Ensin käytiin tietenkin pipoa ja ihan ulkona ja myös sitten sisällä, koska kyllähän sitä paleeli. Sen verran ne hiukset lämmittää ja sitten totuin siihen kaljuun ja kevät kun eteni, niin sitä enemmän olin sitten ilman pipoakin. Että en käyttänyt pipoa enkä tosiaan sitä perukkia, että mä pari kertaa piin sisällä noin 10 minuuttia sitä perukkia ja totesin, että se ei ole mun juttu. Nyt kun ajattelen niin kehoani tai miten mun keho toimii, niin verrattuna siihen entiseen, että minkälainen se oli, niin no tottahan se niin harmittaa, että on tullut 10 kiloa ylimääräistä painoa, joka ei lähde kirveelläkään pois. Mutta muuten niin tuo tissin puute niin ei kauheasti ole vaivannut. Että se on ehkä niitä pienimpiä. Tietenkin se, että kyllähän mua ärsyttää, että kun proteesia ei ikinä saa niin samaan kokoista ja kun oma kropan paino vaihtelee, niin sitten taas proteesissahan ei vaihu koko noin vaan. Että. Ja sitten on toki ajatellut sitä, että kun se kuntosaliharrastus oli silloin se pääjuttu, että kun ei pysty enää tekemään samalla lailla, niin onhan se kropan tai niin kehon koostumuskin muuttunut, että kun ei enää pysty samanlaiseen liikuntaan esimerkiksi tai justiinsa nuo hormonihoito plus sitten tämä kainalon tyhjennys, mikä vaikuttaa siihen liikkumiseen, niin ne on mitkä taas sitten vaikuttaa siihen suhtautumiseen omaan kroppaan. Että välillä harmittaa se, että kun ei johonkin pysty. Että ottaa tosiaankin päästä, että haluaisi tehdä jotakin, mutta kun ei pysty. Tai pystyy ehkä, mutta sitten seuraukset voi olla se, että käsi turpoaa ja sitten miettii, että no laskeeko se ikinä tosta. No sitten tosiaan kun erosin tämän syöpävuoden jälkeen, niin silloin mietin, että miten tässä mennään, tai että miten sitä tulee mainitteen vaikka toiselle ihmiselle, että multa puuttuu tissi. Tai noista vaihevuosista tai mistä tahansa. Mutta yllättävän hyvin olen huomannut, että sitä vaan jotenkin sanoo, että niin muuten mulla ei ole sitten toista tissiä. Että ei kai siinä, jos ei haittaa, niin sitten ei haittaa. Että eipä tuo vielä ole näkynyt haittaavaa. Ja toisaalta sitten kun sanoo, että on sairastunut syövän, niin kyllähän se karsii niitä, jotka ei ole asian kanssa sinuja. Nyt mulla on sairastumisesta se 3 vuotta. Ja mulle silloin heti aluksi puhuttiin, että jos on 3 vuotta terveenä, niin on mahdollisuus siihen, että pääsis rinnankorjausleikkaukseen. Ja tokihan mä oon sitä miettinyt ja on kuitenkin paljon vaatteita, mitkä vaatii ne tissit. Niin sitten haluaako käyttää proteeseja, niin sehän on aina vaihtoehto. Mutta sitten taas eihän proteesi ole ikinä tai näytä ikinä niin aidolta
sitten vaatteen kanssa kuin taas mitä sitten oikeat rinnat. Ja tissivako on semmoinen, mitä moni vaate vaatii. Vaikka en niin sinänsä näyttele, että kun ihmiset pyytää, että näytät tissivakoon, niin ei ole. Heti aluksi silloin, kun sairastuin, niin kysyin, että voidaanko leikata tuo toinenkin rinta pois, että kun siitä piti kuitenkin poistaa yksi hyvänlaatuinen kasvain, mutta lääkäri ei siihen suostunut. Toistaiseksi nyt sitten vielä mietitään, että miten se korjaus tehdään. Että silikoonia en halua, siinä on kuitenkin lymfoomariski. Ja sitten tietenkin kun olen nähnyt niitä puhjenneita silikooneja, niin tuntuu, että en halua vierasesinettä kroppaan. Koska jos se puhkeaa niin harvoin kun sitäkin tapahtuu, niin ei sitä saa siltä pois sitten. Nyt sitten päädyttiin siihen, että jos se tehdään, se korjaus samalla kun toinenkin poistetaan, niin se tehdään sitten mahasta. No, mä oon ajatellut sitä niin flättinä elämistä, että olisi molemmat rinnat pois, niin oon ajatellut, että kyllähän se niin olisi semmoinen helppo ratkaisu. Ja toisaalta oon niin ajatellutkin sen niin, että jos nyt vaan poistaisi tuon toisen ja katsoisi sitten, että mikä tekeekö jossakin vaiheessa mieli, että haluaisi sitten molemmat rinnat. Mutta siinä vaiheessa sitten ne korjausvaihtoehdot on taas vähemmät, koska sitten taas mahasta ei pysty tekemään molempia. Niin siinä on aina se sitten, että sitten joutuisi taas miettimään jotakin muuta keinoa, että miten se tehtäisiin. Mutta toisaalta kun on kuitenkin kavereita, joilla on poistettu molemmat rinnat, niin miten helppoa sekin on. Tai semmoinen helppo ratkaisu, jos tässä nyt on niitä helppoja ratkaisuja.